Hyvää iltaa, se on eräkettu. Eli joo, piti toki video tehdä ja teinkin siinä yhden, mutta ei se nyt oikein onnistunut. Meni niin vituiksi jotenkin. Tärppejä oli useita kappaleita, mutta ei kalaa tullut. Sitten loppui noin puhelimesta muisti kesken. Mä tuossa poistelin aikani kuluksi videoita ja... Mitä helvetti? Katso, onko tuo lokimuna vai minkä? Lokimuna tai... ollut. Kuoret jäljellä. Anyway, kaikkea löytyy. Mut joo, eli nyt lopettelin kalastuksen. Järvi näytti ihan se oli mukava jikitellä. Ihan mukavaa oli. Mikäs tommosessa maisemissa tommosella järvellä on mennä, vittu, ei haittaa yhtään. No saiks kettukalaa? No. Enkä nyt vittu sellainen kalamies, mikä menee kalaa eikä saa kalaa, vittu. Siitä napsahti jikikauden, tai itse asiassa kuhakauden avauskuha. 42 senttiä kaverilla mittaa. Ei siinä mä räpsäytäisin tossa evääksi. Tulee hyvät, kun pistää pannulle. Mut joo, siis kalapäivä ollut hyvin kalapainotteinen. Siis koko päivä on oltu kalas perhostettu. Nyt on jikattu, vähän veto uisteltu tossa noin. Helvetin mukava päivä. Ei valittamista. Näin se pitää mennäkin. Toi täytyy teurastaa kohta, niin kun se hyppii takas tuonne järveen. Sit mulla ei oo enää iltapalaa. Mut joo. Tästä tuli tällainen lyhyt vittu koostevideo tän päivän meiningeistä. Helvetin mukava päivä ollut. Sanon sen kohta 100 kertaa, mitä sitten. Mä oon vaan niin tohkeessa, niin kun vittu kerrankin onnistuu sillä, että tulee paljon nieriöitä, harjuksia tulee. Sitten lähdet jikittelee, saat heti ekalla heitolla tosta hauen, heti perään tulee 300 ahven. Ja sit lopetat päivän siihen, että vedät vittu avauskuhan tosta noin. Niin on se vittu hienoa kyllä. Meikäläisen eka jikikuha. Ja ei toi nyt isoa, mutta on kuitenkin tommonen kilon putikka. Sotaa sitä pintaa. Mutta ei, mä rupeen teurastaa ja uppailen näitä videoita, jahka mä tosta kotiin pääsen. Ja... Ei siinä. Huomenna kalastellaan lisää. Nukutaan nyt rauhassa. Sitten tullaan kalastelemaan taas. Ja katsotaan, jaksanko tehdä jotain videoa huomenna vai vedänkö ihan vaan oman päivän sitten kuvaile mitään. Mutta totta kai valokuvia tulee otettua aika paljon. Mutta ei, eräkettu kuittaa. Se on moro. Kattokaa nyt.